Ja tervetuloa Lego City kalenteri. Tänään oli töissä pikkujoulut ja tänä vuorossa luku 1. Ai siellä tuli tämmönen milloin pötköpäässä tämmönen ukkeli. Ai jaa. Keräs luku irti ja avata bussi jos saadaan ja tehdä se ukkeli. No. Ai silloin hirve sarvetkin pääs. En pääs huomannut, täällä on niin pime. Joulua pimeitä aikaa, ei täällä huomaille kauhean mitään. Pitää keksiä näin. No, eikö me saa nyt sitten keksiä käteen. Noin. Tämmönen tästä tuli luku 9. Katsotaan jälleen mitä huomenna luku 10 tulee. Hei hei ja moi moi.